Hello ja tervetuloa takaisin mun vlogille. Mä aloitan tänään mun synttärivlogin jo 3. vuotta putkeen. Elikäs tällä viikolla lauantaina juhlitaan mun synttäreitä. Ja tänään on keskiviikko. Ja mulla on tälle päivälle vähän juoksevia asioita hoidettavana. Mä menen kynsihuoltoon ja siis mun pitää käydä stokkautostaan pari kosmetiikkajuttuu. Ja mä päätin aloittaa tämän vlogin nyt tänään. Mä oon lähdössä nyt ihan just töihin. Ja sitten töiden jälkeen suoraan meidän keskustaan hoitelen noita asioita. Niin mä aloitin tämän vlogin nyt tälleen aamulla. Mut joo, mä oon ihan super innoissani taas tästä viikosta ja tästä videosta. Näihin on ihana aina palata myöhemmin, muistelen näitä päiviä. Mä alan nyt tästä pikkuhiljaa lähteen, niin mä palailen sitten taas tänään illalla tähän vlogiin paremmin. Niin nyt alkaa työpäiväni. Pääsin just töistä ja kävin tossa stokkalla. Ja siis vitsi täällä keskustassa on ihana tunnelma, kun täällä on kaikki nää jouluvalot päällä. Ja sit tossa stokkan ikkunassa on se jouluikkuna. Ja sit soi joulumusiikki. Ihana kunnon joulunen fiilis. Siis mä väsyttää niin paljon. Kello on nytten 19:08. Mä vasta tuli äsken kotiin. Mä kävin siellä kynsihuollossa. Tuli ihanat tämmöset ranskalaiset manikyyrit, mitä mulla on nyt ollutkin paljon. Vitsi, mulla on muuten vaalea käsi, kun mä en oo nyt pistänyt IR:ää. Mä pistän huomenna, niin nyt on ihan super kalpee. Mulla on ihan hirveä nälkä ja hirveä päänsärky. Mulla tulee töissä aina niin kauhea päänsärky, kun tuijottaa sitä tietokoneen ruutua monta tuntia päivässä. Niin, tää ei ole vielä mennyt ohi. Tää on ihan sikaärsyttävää. Mutta, siis kiva, kun tuolla on tällä viikolla ollut ihan järkyttävä myrsky. Siis muutaman päivän satoi ihan super paljon lunta. Siis niinku ihan järkyttävän paljon. Tuolla ei autot pääse liikkeelle. Mä toivon, nyt viikonloppuna, kun juhlitaan, niin ei ois tommonen myrskysää. Onneksi tänään nyt on jo hellittänyt, et ei oo todellakaan ollut enää sellainen sää, mutta joo, oli kyllä hullut säät. Kello on jo niin paljon, että musta tuntuu, että tänään mä en ihan hirveesti enää saa aikaiseksi. Mä oon iloinen, että mä sain käytyä tuolla stokkalla nytte, niin se on pois alta. Ai niin, voisin näyttää, mitä mä ostin stokkalta. Täällä mäkin pussukka. Mä ostin 2 mun vakkari huulipunaa sävyssä Kinda Sexy ja Myt. Mäkin nää huulipunat on ihan parhaita ja nää sävyt on semmosia, mitä mä käytän aina. Ja sit vielä mulla on täällä pari tällaista Vellan hiustuotetta. Eli mä ostin muotovaahdon, että mun kiharot pysyy hyvin ja mun hiuksissa on tuuheutta. Ja sit kanssa hiuslakan. Mulla ei nyt hetkeä ollut näitä, mut siis nää Vellan Aimin tuotteet on ihan superhyviä. Suosittelen testailee. Moi! Mä kävin ottaa mulle ruusuja, niin mä laitan nää nyt maljakkoon. Ihana tämmönen laventelin värinen kimppu. Mut nää on vähän jo tälleen niinku aika auenneita, niin saa nähdä, että miten kauan nämä pysyy hyvinä. Mutta kunhan nämä on huomenna hyvän näköiset, niin se riittää. Puin Bambille tämmöisen villaneuleen. Ja me ollaan lähdössä nyt ripsihuoltoon. Nämä mun ripsit ei ole nyt vielä todellakaan mitenkään pahimmasta päästä, mutta haluan kuitenkin vähän freesaa näitä ja korjailla. Niin nyt lähdetään ripsihuoltoon ja Bambi tulee tietysti mukaan. Korjailtu räpsyt. Näistä tuli aivan ihanat. Sen ulko- ja sisänurkkaa lähinnä painotettiin tota ja love it, love it, love it.
okei, nyt se päivä on täällä, kun me juhlitaan mun synttäreitä. Elikkä nyt on lauantai 17. päivä joulukuuta. Ja mun oikea syntymäpäivähän on siis ylihuomenna. Eli 19. päivä maanantaina. Niin juhlitaan nyt tälleen pari päivää ennakkoon. Siis oh my god, mä voin sanoa, että mä oon tänään ihan super emotional. Mulla on ollut todella niinku tunteikas olo. Siis mä oon valehtelematta tyyliin koko päivän itkenyt. Ja siis nyt mitäkin naurattaa sanoa tää, mut siis oikeesti I was a mess. Niinku mä oon oikeesti kunnon niinku itkenyt täällä, koska mulla on ollut tosi semmonen niinku, en mä tiedä, vähän jotenkin alakuloneen fiilis. Sit kans jotenkin, vaikka ei edes pitäis, niin stressannu vähän sen. Ja sit samalla mä oon kans tosi kiitollinen. Ja musta mä oon vaan ihan niinku mess tällä hetkellä, tai tänään ollut. Mut nyt te mennään kyllä jo parempaan suuntaan. Mä oon saanut tänään meikkailtuu ja kiharrettuu hiukset. Nää on vielä aika tämmöset tiukat kiharat, mut ne tästä vähän asettuu. Ja meikki näyttää nyt tältä. Eli mun tämmönen hyvin perus, kun mä lähden ulos, tällainen iltameikki. Mut joo, siis oikeesti mä oon kyllä tosi innoissani tästä illasta. Tän illan plääni on siis, että mun ystävät tulee tähän mun luokse. Mulla on tuolla pari pulloa viiniä ja myös champagnea. Sitten mulla on pieniä alkupalanaposteluja. Ja sitten ollaan lähdössä dinnerille. Mennään Lucy in the Skyhin. Siellä juodaan hyvin ja syödään hyvin ja lähdetään sitten johonkin bilettään. Eli hyvin tämmöiset tyypilliset Roosa Saarisen syntymäpäiväjuhlat. Mä jo kaadoin äsken itselle yhden lasin viiniä, niin ehkä tää vähän tästä rauhoittaa mua. Tää on ihan mun lemppari viini. Tää on semmoista kuin DOPF, jos se silleen sanotaan edes, mut kirjoitetaan DOPF, eli D-O-P-F-F. Tää on tosi hyvää. Suosittelen testaa. Mä ajattelin nyt tähän väliin näyttää yhden synttärilahjan, minkä mä oon saanut nyt jo ennakkoon. Tehdään pieni unboxing. Elikkäs. Tadaa! Tää vähän paljastaa, mitä täältä löytyy. Täältä. Parit tämmöset lapputet. Ja sit täällä oli tarroja. Tadaa! Tämmönen pieni dust pack. Tässä on mun syntymäpäivälahja. Ja siis oikeesti tää on niin upea. Elikkäs Chakwe. Miten, siis mä en edes oikeesti osaa sanoa, mitä tää merkki sanotaan, mutta Chakwe mus, oisko ihan niin, miten se lukeekin. Mutta siis tällainen ihana pikkulaukku. Tästä sisältä löytyy vielä tällainen hihna, minkä voi laittaa kanssa, jos haluaa tän niinku olalle. Hihna voi laittaa näihin kiinni. Täällä. Mutta ilman hihnaa tää on ihan tällainen. Ja siis tää on mun mielestä ihan supernätti, söötti vikkulaukku. Ja tää on sävyssä aivori. Ja tää on se koko, onks tää 18x13 senttimetriä. Testasin, että ne mahtuu just ja just toi mun iPhone 12 Pro. Ja sitten mun vlogikamera ja jotain huulikiiltoja siihen. Että tää on tosi pieni laukku. Että voin näyttää tänne sisään. Että tänne ei kyllä oikeesti silleen kauheesti mahu mitään, mutta tää on just noin hyvä iltalaukku mulle. Ja voin sanoa kuule, että tänään on jotainkin takia itketty, koska mä oon tästä niin kiitollinen. Se on niin rakastaan ja pitää huolta tästä uudesta bag babystä. Mä oon niin iloinen tästä. Täällä on paketissa mun synttärimekko. Mä voin näyttää pienen sneak peekin. Eli tällaista löytyis. Näette sit kunnolla mun päällä tän, mut siis tää on tosi tällainen niin kuin erilainen mekko. Musta tuntuu, että Suomessa tää on aika jo tämmönen niin kuin överi. Mutta musta just ihanaa synttäreinä pukeutuu kunnolla ja tuntee itsensä semmoiseksi spesiaaliksi. Niin tilasin Fashion Novalt vähän tämmösen erilaisen mekon. Mä aloin täällä väsään tällaisia alkupaloja meille. Nää on tämmösiä kylmäsavulohinappeja, eli näissä on ruissipsejä. Ja sit tollainen tahna, minkä mä tein eilen illalla. Tähän siis tulee tilli, tuorejuustoa, sit sitruunamehuu, kylmäsavulohta, punasipuli ja sit noita ruissipsejä. Niin tää on ihan superhelppo, tällainen nopea, pieni alkupala ennen dinneriin. On jotain naposteltavaa tässä alkuun viininkoa. Mä nyt täyttelen näitä tohon ton lautasen täyteen.